En oo pelannut tätä peliä. En oo minäkään. Ei mennä vihreisiin, punaisiin. Me joudu, minne me mentiin? Sinisiin. Eiku hä? Mä oon vihreis! Mitä? Mä en mahtunut sinisiin, mä oon sinisi. Eiku vihreisiin, niin mä oon sinisissä. Tästähän tulee tiukkaa. Ne on vaan sinisissä. Mä en oo. Kattokaa vaikka täbistä. Come on, suku, miksi? No kun vihreisi ei mahtunut kuin kaksi tyyppiä, niin olitte te. Hei, tässä tulee ainakin intensiivinen, no, kun pitää katsoa tulis molempia. Jos sä et olis klikannut sitä. Mä en klikannut mitään kuin vihreisiin, mä en klikannut. Tää on kyllä mä kerran klikkasin vihreisiin, mutta en sen jälkeen. Mihinkä? Niin, eli sä olit puheessa vihreisiin, joten sä joudut vihreisiin. Eiku niin joo. Sinä lykät, joo. Tässä on ainakin intensiivinen. Pitää katsoa molempien videoita, että näkee eri tiimistä, miten toimii. Kaikki siis kuvaa tätä. Itelki kuvauspäin. Itelle ei, koska en oo juuri. Otapa. Otan soppaa vaan niinku aineksi jo. Mulla ei oo diamond pullit, uskotteko? Lahtokko tietää salaisuuden? Takkeus haksaa. Joo, mäkin voin kertoa suuttaja nuuka. Yes. Ja nuo tyypit on kävii mulle. Niin, koska mä en kähkiä. Missä on kaikki ruskeet? Sienet. Sienisoppaa, se ei oo edes instaheal. Se on instant die. Oo, 1, 2, 3 Timu suolta löyty. Löysyks se timanttia? Hei, voiks antaa mullekin, jos sä löydät timanttia? Eipä mennä tänne. Mä löysin ne täältä eeppisestä seinästä. Ja nyt kannataan. Totta kai se on suoraan siellä alla. Oho, katso Timui, mä trackasin Ironia, mutta mä löysin Timui, oho. Mäkin löysin timanttia. Mitä? Mä löysin vakaa. Mäkin löysin vaan kaks. Mä trackasin kyllä Ironia, eikä Timui. Sama. Oho, löyti taas Timui. Niitä oli tämä mappi. Tuolla oli se. Juu, mä... Tänä veteen ei oo mikään maailman järkevin kyllä mennä. Oi, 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 nyt! Turpaa. Mut siltas vai? Mä kuolin jo nytte. Mä jään spektaamaan sua, Juse. Kuoliks sä kokonaan? Just a prank, bro. Oi, ei kun niin! Tässä ei oo tuota, oi oi! Melkein kuolin uudestaan. Otti. No kun mä hyppäsin veteen, mut sitten mä otin siitä niinku 2 sekunnissa niinku ihan sikapaljon elämää. Kun vesi on terveellistä, siellä pitää hyppää. Mistä peto, että mä saan diamond fullit, että te saatte jotkut kulta fullit? En mä nyt kultaa oo kertossa, hei. Mulla on iron pikki. Mulla on timpikki, iron pikki ja kulta pikki ja timantti pikki. Käydään täällä näin, mennään näin ja sitten... Oo, lisää timanttia tuolla. Mä oon löytänyt 2 timanttia, jos mä löytän... Mulla on 7 plus pikki. Nois. Hyppy ja kuolema. Tuossa... You can now use ore scanner. No tottakai. No tottakai! Usko, mä träkkäsin hiiltä. No jaa, mä en.
Mä en enää ees tarvis Aironi. No voi, älä nyt nakkele. Mä älä nyt jalkaan. Mä pitää vielä... Mä löysin randomis jonkun uunin vieressä, mä timui. Nois. Mä track käytän, nyt mä käytän trackia, mä löydän lisää. Juu, päiviä. Me täällä pelataan Britkesiä. Ja soputtaja meni eri tiimiin. Koska se meni vihreitten inkuen ja no, mentiin siniseen, kun me oltiin kaikki parit, niin sitten suku päätti mennä eri tiimiin. Ainakin eri... Ainakin ihan... Ai tuut pelaa. Me varmaan pelaa. Oh, come on! Mä kyllä olisin voinut tulla sitä, mikä se nyt oli. Innocraftia. Ei oo moti enää. Mä oon jo. No joo. Huomaa. Ah! Mulla on ainakin jo 6 jaksoa kuvattuna. Mulla on edelleen ne 3. Kun en mä keksi mitä tekemistä. Voisi alkaa rakentaa jotain pikkukepperiä taas. Mä oon keksinyt kyllä tekemistä. Mulla on, kun mulla on niin hyvä mieli kuin. Mä oon kirjoittanut saan täällä veden rajassa ja etin timantteja liitosmodissa. Miks? Tai no toimihan se varmaan. Koska OP on tapa löytää Timua Timupikkiä. Ei tuo Timupikki. Selvinnyt, olis käynyt vähän ukuu. Kai sulla olis käynyt vähän ukuu, jos et ois selvinnyt sitä hyppystä. Oisko täällä timanttia? Ei oo ainakaan sulle. Mitä? Mitä sä saat lisää just sanoilta? Oi, mä löysin timanttia. On se kiva, kun saa diamondsei. Ja yks tyyppi seuraa, kun mulla on timanttihakku. En mä jaksa näin. Kuole sinne. Mä löysin randomista vahingossa Timui. Hei Takke, Takke, äkkii takas. Haluatko tietää, missä on Timui? No. Tuu takas siihen sillan kohdalle. Nyt mä näen sut. Joo. Kato, siitä oikeelle. Niin oikeella... Oi, oi. Oikeella ylhäällä. Takana ylhäällä. Okei, toi yksi tyyppi näki sen jo. Tuo. No mulla on jo 10 timuja pikki, eli ei haittaa. Mulla on jo 23 timuja pikki. Oo, taas löyty timui. Keltä se taika riip? Mä löysin vahingossa Timu ja mä menin niitä yli ja vahingossa trackin sinne Timut, jotka oli mun vieressä. Voi... Siitä niistä stäkki kouplee vähän sienisokkaa. Mulla on puoli stäkkiä Timu ihan just. Mulla puolta siellä mikki. Juuse. Mitä? Älä puolella mikki. En mä puollakaan mikki. Joo, saa. Mä unohdin, et sä oot tässä puhelussa, älä puhalla mikki. Mä koitan pitää sitä pois, mutta tää... tässä ei oo tota... Tässä mun mikissä ei oo tota... Semmosta juttua, että puhallus... Off-filteri. Just sitä. Mulla on headsetti. Mullakin on. Mullakin on headsetti, mutta siinä ei oo sitä ollut. Siinä on se, niinku, liikuteltava päällä sinne ja vastaus. Mulla on... Täältä vaan löytyy lisää ja lisää. Ai kato! Kattokaa paljon enää timerissa aikaa, oho! Oho! En ole yllättynyt, mä oon saanut ihan hyvin kaiken slafkania. On minäkin.
kun on yli puol... 40 timua tässä kasassa, et... Ihan hyvin näille ehkä pärjää. Mut puuttuu vielä sienisoppa ja nää armorit pitäis tehdä. Supu, älä tapa meitä! Missä sakkeet on? Täällä. Siellä. Mua 12 ylimääräistä timua. Hello. Ja kannattais ehkä... Come on! Supu, anna mulle pari timua. En anna. Anna! Et sä... Elsa! Jotettiin kyllä vähän turhan paljon elämää tuosta. Mulla on yksi soossi. Ja tee just ruokaa. Niin vaan, mun... Ei, come on, mut putuu yksi timo! Tutko? Oliko enemmän kuin yksi? Enemmänkin kuin yksi timo. Mut tiimillä on just ja just, mut tiimillä on just ja just Iron Armor, ja mä oon vaan Diamond Full Ice. Please, do not kill me. Hei, joku se chattaus lähti. En lähtenyt. No minä odotan, että joku tulisi. Ja mä odotan, että ku... Okei, te tiimillä on chakkeetiin, mä näen sut. Näetkö sit, kato sillalle, kato sillalle. Juse! Go away! Go away, go away, go away. Mennään, mä trackkään yhden timantin. No diamond or refund, oh. No! Oi, et! Mä pelaan sun video. Et pelannu. Et pilannu tarpeeksi nyt. Mä menen vihreet top. Ei kun mä oon vihreä, no, en mä meikään vihreä. Huhuhuhuhuhuhui! Punaisilla on Diamond Fulli. No, ja säkö sitten et oo Diamond Fulli? Minä. No Diamond or Refound. Come on! Missä kuoliks sä jo? Juse, spektaa minnuu. Ei ku niin. En mä ois kuollut. Niin mut ka ootko kuollut? Sä kyllä tiedät mistä. Ei, se on elossa. Niin, mutta kohta se ei oo elossa. Te kyllä tiedätte, mitä mä meinaan sillä. Että joo, ekana lähtee sakke setä. Niinka. Oi! Ai, ai, sä hukkaat mua! Voi vappa, murs! Ootko sä semmonen vai? Kato, mun tiimillä tulee vastaan. Ei tuu, kun se jysäyttää sun tien. Se tappoi itteensä! Ei, kato, sulla on noin huoneen tiimiläisiä. Niin, joo, mä saisin... Auttakaa! Auttakaa nyt joku! En oo siellä. Mut voisin tulla. No niin, meidän kaveri kuoli. No, sä tapoit joku. Niin tapoikin. Niin, tapoi sun kuttaja. Missä sä me... Miks me näitä saariaan tänne vihreitä ja keltaisia ja me ollaan sinisiä? Ei me hyvin. Ei me hyvin. Mä tiputin keltaisen alas. Mä näin. Ei kun nyt mä paljon mun paikan. Oh no. Sä oot... Siellä se pinko! Niin, se oli huono tiimi. Kato, kenen tiimi se on eniten pelaajia. Häh? Tönöjen tiimissä. Ei, tää on räjäytetty nämä portaat. Ei niitä pitkään kannata mennä. Ja sun kattii tuolla samoin portaat. Ei keltainen, voiko sä helppi?
Hyvä vihreet! Hei, hei! Nytkö sä äänestät minun tiimiin, Itsokke? Punasiiko vai vai keltaista? Joo, punaisia. Siellä on Lukas Aalto. Äänestän sitä Lukas Aaltoa. Siinä se on. Niin hyvä Lukas Aalto. Tappakaa se. Mä kuulin fall damagee. Aatko se on noimata? Vittu. Hyvä sopu. Laistakaa jokainen teistä mursuu. Oli tää nyt parempi video kuin sun. Mutta kiitos kun katsoitte. Nähdään ensi videon parissa. Se on siihen asti. Morjensa.